todellakin kiitos niin paljon. Ja nämä X-Factorin tyypit täällä on silleen, että he ei ole ikinä 13 vuoteen nähnyt tällaista homecomingia. Eli kiitos! Itsenäisyyspäivä huomenna! Suomalaiset ovat pystyneet silloin 99 vuotta sitten ja mihin me pystytään nytten. Pystytään mihin vaan. Ja mulla on aina elämässä ollut itsellä sellainen taktiikka, aika selkeä taktiikka, että mä teen sellaisia juttuja, mitkä musta tuntuu hyvältä, mitä mun sydän sanoo, että teen näin, niin sitten teen näin. Ja ne ei välttämättä aina ole sellaisia juttuja, mitkä olisi jotenkin yhteiskunnallisesti hyväksyttyjä tai mediassa jotenkin hypetettyjä. Niillä ei oikeasti ole mitään väliä. Silloin väliä, että sä oot onnellinen. Ja sä voit olla onnellinen vaan silloin, kun sä teet niin kuin sun sydän sanoo.